Morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänäpän aloitan pitkästä aikaa paketteja ja muutenkin pitkästä aikaa Ultimate Teamin puolella. Tässä on tullut kaikenlaista muuta videota taas, niin... No, enkä mä tätä muutenkaan paljon pelannut, niin ei ollut paljon mitään videota mitä tehdä tästä, mutta nyt on tosiaan nämä viimeinen satsi pelaajia futtiisin aikaan paketeissa, siellä on kaikki parhaat totsit. Ja kuten näette, jotain muutakin kortteja, Futurstareja ja mitä kaikkea. Mutta katsotaan vielä ennen sitä, että mitä kaikkea SPC tänne on oikein tullut. Ja pahoittelut, jos valaistus on nyt jotenkin vähän heikko, mutta en nyt saanut keksittyä tähän hätään parempaa setupia aikaiseksi. Mutta täällä on tämmöisiä paketti-SPC:itä. Nämä mä tulen tekemään tämän pakettenoksen jälkeen uuteen pakettien avaukseen. Meillä on nyt storessa 44 pakettia, ei kavata niitä kaikkia vielä edes tänä päivänä. Uudet footswapit, katsotaan nekin täältä. Sitten Flashback Ibra on täällä. Tots upgradeja, mä mietin, että mä tulin ehkä striimaamaan näitä tuossa viikonloppuna. Saa nähdä. De Bruynen kortti, Riveriin kortti, uudet markkit, nekin pitäisi tehdä. En ole paljon Ultimate-timissä tosiaan käynyt, mutta siinä oli ne. Ja sitten uudet footswapit, tosiaan todella hyvät footswapit. Ehkä nyt kuitenkin tähän aikaan niin kuin Fifasta ei ole enää niin hype juttu, mutta kuitenkin todella hyviä kortteja. Kaikki nämä kortit on yli 90 overall. Sitten täältä löytyy myös Ultimate-paketti 5 tokenilla. Sitten lisää hyviä kortteja. Eikö, Cyprian on alle 90. Okei, okay, joo. Mutta todella hyviä kortteja. Täällä sitten parhaana Prime Icon-paketti 10, mutta en tiedä, kuinka paljon tulee noita keräämään. Nähdään sitten tämän kuun lopussa, että paljonko niitä oikein tuli kasattua, mutta nyt tosiaan mennään tästä pitemmittä puheitta avaimita paketteja. 44 kappaletta, ei tosiaan avata kaikkia tänä päivänä, vaan säästellä niitä tulevinkin pakettien avauksiin. Mä veikkaan, että tässä nyt seuraavan vajaan 2 viikon aikana tulee paljon pakettien avauksia ja ehkä striimejäkin jonkin verran, koska no, nyt on niin paljon hyviä kortteja paketeissa. Ensimmäinen paketti tarjoaa Javi Martinezin. Ei mikään huonoin aloitus totta puheen, 84 overall pelaaja. Otetaan se klubiin tai transferista talteen ja jatketaan eteenpäin. Prime Electrumit vaan täältä kaikki ensin pois, koska nämä paketit ei nää ole yleensä mitään parhaimpia, mutta jos tänäpäin aivan, multa puuttuu taas toi footies counter, otetaan se tosta noin mukaan. Noin 37, okei, toivottavasti saadaan lisättyä siihen määrään. Kuinka monta voitais tänään päkätä? No, jos vaikka päkätäis ainakin Tots Messi, koska se Messi, mikä mulla on tiimissä, niin mähän ostin se on 2,8 miljoonaa. Messi on nyt 1,8 miljoonaa. Mä oon menettänyt yli miljoona, kun ottaa vielä verotkin huomioon, niin yli miljoona on menettänyt ton Messin kanssa, että tää market crash iskenyt aika kovaa, kun tuli nyt nämä kaikki spessukortit taas paketteihin. Et esimerkiksi joku toi Tots Pepe, tää Nicolas Pepe, joka siirtyy nyt Lillestä Arsenaaliin, niin sen totsi on laskenut ihan uskomattoman paljon. Esimerkiksi täältä tulee päivän eka totsi. Ole joku hyvä sellainen. Puola? Onks tää Leva? Ei, tää on Piatek. Onks Leva? On sillä totsi, mutta Piatek. Ei mikään huono sinänsä. Muutetaan se tosta. Okei, okay, Calabria. Ei muuten huono paketti. Oikein kun on Milan paketti sieltä, eikä mikään huono sellainen, mutta näilläkään on varmaan mitään arvoa just sen takia, että nämä nyt tosiaan taas paketeissa, niin joo, näiden hinnat on tippunut, mutta otetaan klubiin talteen. Ei mikään huono ensimmäinen paketti. No ei toi kyllä ensimmäinen paketti ollut, mutta ensimmäinen spessukortti tänä päivänä, todella hyvä. 3 Prime Electrumia vielä vaan auki tästä. Näin, saataisiko back-to-back walkoutit? Ei saada niitä. Saadaanko edes spessukortti? Ei tule sitäkään. Joten skipataan vaan pois. Mutta kiva nyt pitkästä aikaa taas availla paketteja. Mä nyt jonkin verran niitä tässä keräilly sitten viime pakettien avauksen, mutta se toi toinen pelaajasatsi oli kyllä sellainen, että en viittinyt tuhlata hyviä paketteja niihin. Sitten nämä kaksi vielä tästä näin. Saataisiko walkoutti tästä? Olisiko mitään? Ei ole walkoutti. Onko se taulu? Se on taulu, mutta se ei ole spessukortti, jotenka skipataan se. En kyllä taas yhtään tiedä, että kuinka monta ei walkout spessukorttia siellä edes on tarjolla, mutta no hyvä ainakin saada klubin täytettä taas näistä paketeista. Viimeinen Prime Electrumi auki tästä jotain hyvää. Ei ole walkoutti, onko se joku taulu? Ei ole taulu. Sitten vaan skipillä taas. Onneksi kohta alkaa Valioliiga ja Laliiga. Ja sitten vähän yli kuukauden päästä alkaa Liiga ja sitten 2 kuukauden päästä alkaa NHL. Kyllä nyt
on tässä kesän aikana tullut taas kaivattua niitäkin, kun ei ollut mitään urheilua oikeastaan mitä seurata. Mutta pikkuhiljaa pääsee taas niitten makuun. Ja mäkin niin luultavasti tulen hankkimaan ehkä, en ole ihan vielä varmaksi päättänyt, mutta mä ehkä mietin, että vois hankkia ton Seymouren. Sais sitten nähtyä Barcelonan pelejä ja sitten noita Champions League pelejä, koska vaikka toi Englannin valioliiga kiinnostaa kans, niin mä otan vaan yhden paketin kuitenkin itselleni, niin se on sitten varmaan se Seymour, koska Barcelona ja Champions League, ne on kuitenkin ne, mitä mua kaikista eniten kiinnostaa. Täältä näin napsahtaa Totsi, ole joku hyvä sellainen. Argentiina, Benitez, eikö olekin, kyllä. Tää tuli päkättyä silloin Ranskan liigan käräntiin pakasta myös. Nyt se kuitenkin napsahtaa täältä 40 spessukorttia, mulla löytyy se jo. Aivan se on Andre Debo, kyllä. Tuon saisi tehdä tuonne noin transfer-listalle ja täältä tulee varmaan aika paljon pelaajia, ketkä myy, koska SPC:t on niinku hyvä taas saada näitä klubiin, koska tosiaan olin tässä nyt parin viikon aikana tehnyt todella paljon kanssa noita SPC:itä, mistä näitä pakettejakin on tullut, niin pelaajia on sitten kanssa siinä mennyt aika hyvä määrä tuota noin pois klubista ja nyt saadaan vähän stäkättyä lisää, mutta availlaan tässä nyt vielä jonkin verran näitä paketteja, en tiedä kuinka monta vielä, mutta tosiaan kaikkia ei tänään avata ja ainakin noita isompia pakkoja säästetään sitten ensi kerralle, mutta ei ole volkauttia tästä. Ja en tosiaan tiedä, mietin, että voisi ehkä tässä viikonlopun aikana niin striimata noita TOTS Upgrade-paketteja, mutta täytyy vielä katsella sen suhteen, mutta no, tiedätte sitten, tuleeko striimiä vai ei. Se voi olla, että se on sitten lauantai-päivä, kun sitä tulee, jos on tullakseen. Täytyy nyt katsoa vielä. Mutta nyt ei ainakaan ole niin kuin striimaamisen kanssa niin kuin netistä kiinni, koska nyt on hyvä nettiyhteys, kun sen lopulta nyt saadaan niin kuin toimintaan täällä, niin nyt on todella hyvä nettiyhteys, ei ole muita käyttäjiä, niin ei pitäisi olla striimaamisessakaan niin kuin enää mitään ongelmia, jotenka sekin on pelkkää plussaa. Kyllä hyvä fiilis nyt olla täällä näin omassa rauhassa, mutta ei siitä sen enempää, jatketaan pakettien avausta. Avataan aina kaikki premiumit nyt tästä pois, koska nämä nyt ei ole kauhean hyviä paketteja kuitenkaan. Olisiko, ei ole volkauttia vieläkään, okei, on tullut, no, kaksi volkauttia, mutta se Calabria oli periaatteessa myös volkautti. Täällä tulee kuitenkin Boudebus, joka lisätään Footies Counteriin ja lisätään se myös meidän klubiin 41. Noin tosta Premium Gold Playersia vielä auki. Olisiko nyt jotain hyviä totseja? Niin kun ei edes myy paljon, niin kyllä niitä vois nyt antaa. Ja mä veikkaan, että tommoset Benitezitkin, ja niin siis kaikki turhat korkeareitet SPC, tai siis spessukortti pelaa, että mä tulen heittämään niihin TOTS Upgrade SPC:n, että saadaan niitä paljon avattua, tehdään niistä vähän halvempia sillä, että käytetään korkeareitet pelaajia sinne. Täältä kuitenkin tulee Saksa, LB Halstenberg, kyllä. Tääkin tuli päkättyä silloin ekasta Bundesliga Guaranteed paketista. Nyt se napsahtaa sieltä toistamiseen. Sitten olisi Prime. Avataan vaikka tää Jumbo Prime, koska tää ei ollut mun niinku ollenkaan hyvä tässä Fivassa. Täältä ei tullut ikinä oikein mitään, mutta nyt sieltä tulee, kun vähän valittaa, niin sieltä napsahtaa. Ja se on volkautti. Ole joku hyvä totsi. Come on. Ranska. Se on tää Haller. Se olisi voinut olla joku niin parempi. Se olisi voinut olla Griezmann tai Mbappe. Olisiko ketään muita hyviä ranskalaisia? Lacazette. Ei nekään kyllä paljon myy. Onko Lacazettekin vissi joku 150 tonnia? Mun mielestä ainakin Matt HD Gamerin videolla oli semmoista juttua. Mutta sieltä niin Tots Haller ja Wants to Watch Smolov. Ei huono paketti missään nimessä. Uutta Rare Mixeliä täältä perältä vaan auki tosta noin. Olisiko joku hyvä nosto? Ole Volkaut. Ei ole Volkauttia. Nää Rare Mixelit oli kyllä niin kuin ainakin Totsian aikaan todella hyviä. Ainakin muistan, että Tots Alissonin päkkäsin tällaisesta. Saadaan Marco Asensio, jonka kausi saattaa ilmeisesti olla ohi ennen kuin se on se edes alkanut. Sehän harkkapelissä loukkaantui aika pahasti. En muista, että mikä vamma tarkalleen ottaa, mutta ikävä loukkaantuminen. Ja vaikka onkin Real Madridin pelaaja, niin on nyt silti harmi, että noinkin hyvälle lupaavalle nuorelle pelaajalle käy tuolla jossain harkkapelissä. Ei voi mitään. Täältä on kuitenkin Man of the Match. Se on Eurooppa-liiga Man of the Match. Se on Man of the Match Pedro sieltä niin nostaen. Se Barcelonan entinen pelaaja maistuu oikein hyvin.
45 päkättyä spessukorttia futtiisin aikana. Ja mä vaan oletan, että mikään noista ei myy, niin mä heitän sen takia mun klubiin. Mä tarvin niitä mun klubissa, mutta mä vaan oletan, että ne ei myy, niin ihan turha heittää niitä transferlistallekaan tai alkaisi katsella niitä hintoja tässä, mutta uutta pakettia ei ole volkautta, joten skivataan vaan pois. Ja sieltä napsastaa Ruben Loftus-Cheek, toinen Chelsean Eurooppa-liigakortti. Maistuu, numero 46. Ihan hyvin on tullut tänä päivänä päkättyä näitä spessukortteja. Sitten vielä tämä viimeinen Rare Mixedi ja sitten... Eikö meillä ole 2.53 pakettia? Taisi olla. Voidaan ehkä yksi semmonen vielä avata tähän loppuun. Tää tuli kuitenkin Man of the Match Kapoue. Taas vaan klubiin lisää spessukortteja, niin näyttää klubi ehkä vähän paremmalta. 47 tosta noin. Ja sitten vielä tosiaan 2.53 pakettia avataan toinen nyt. Toivottavasti paketaan jotain hyvää. Tosta noin lähtee paketti auki. Ole please joku hyvä nosto. Se on volkautti. Pitkästä aikaa 53 paketti tarjoaa ja se on totsi. Ole joku hyvä totsi. Älä tule paha totsi. Se on tämä Ajal vai mikä onkaan Atal. Kyllä kyllä. Ei siinä. Hyvä toinen päätellä tämä paketin avaus tähän näin. Saadaan spessukortti viimeisestä ja saadaan toinenkin. Sieltä tulee vielä Smolov kaupan päälle. Se saa mennä kyllä. Voisi heittää vaan suoraan Quixelillä, ei se kuitenkaan mitään myy. Mutta joo, nyt saatiin hyvä määrä avattua tuossa noin paketteja ja mä tosiaan kierrättelen niitä lisää tässä vielä ja ehkä tänään lauantaina tulossa noita Tots Upgrade-paketteja striimissä, mutta pitäkää silmät auki sitä varten, mutta ei siinä. Me nähdään ensi kerralla uuden videon parissa. Se olisi. Morjes!